Mamma mia, sta in semifinale, Cristiano non sta, Ville Carsi, Cassinate, Nessetta, no, no. Sieltä vaihto, 1-3. Sieltä vaihto, 4-1. Kuusi yksi. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Syötön vaihto, 2-8. Syötön vaihto, 9-2. Kymmenen kaksi. Rata toinen erä. Raatinen johtaa edes 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla.
9-1. Työt on vaihto 2-1. Sorry, 4-1. Kuusi yksi oikein puoli. Seitsemän yksi. Joten vaihto. 2-7. Kolme seitsemän. Työtön vaihto 8-3. Työtön vaihto 4-8. Työtön vaihto 9-4. Kymmenen neljä eropallo. Yksitoista neljä. Siirrän Lautiaiselle. Thank you.
pelataan kolmas erä. Rautiainen johtaa erissä 2-0 ja syöttää 0-0. Syötä vaihtoehto 1-0. Tasa 1. Kaksi yksi. Six. Kymmenen yksi erä ottelupallo.